ehkä työura alussa ei osannut aina arvioida sitä, että milloin esimerkiksi tarvitsee henkilösuojausta ja ehkä jopa sen käyttö oli sitten vähän puutteellisempaa. Tein työkseni kosteus- ja sisäilmateknisiä kuntotutkimuksia, eli koitan selvitellä rakennuksessa olevia sisäilmaongelmia. Puolet työpäivistä mä oon tuolla kentällä tutkimassa niitä rakennuksia. Voin altistua erilaisille epäpuhtauslähteille, esimerkiksi haitta-aineille haitta-ainekartoitusten yhteydessä tai mikrobeille esimerkiksi rakenneavausten yhteydessä, jos se rakenne on mikrobivaurioitunut. On tietysti aina putoamis- ja liukastumisvaaroja, kun tarkistetaan esimerkiksi vesikatteita, kantavaa alapohjan ryömintätiloissa, talotekniikkakanaaleissa, niihin liittyy omat riskinsä. Tarkastuslista tai tämmöinen tapa käydä kaikki asiat läpi, mitä riskejä siellä voi olla siellä, odottaa siellä kenttätöissä, niin voisi olla hyvä tapa valmistautua niihin. Työterveyslaitos on kehittänyt tarkistuslistan sisäilmastotyötä tekeville. Tarkistuslista kattaa lähes kaikki riskit, mitä tähän työhön liittyy. 7 eri kohtaa, joissa on kuvattu erilaisia riskitekijöitä tässä työssä sekä miten niiltä suojaudutaan. Asiantuntijat varautuvat osittain riskeihin, mutta tietoa tarvitaan lisää vielä riskeistä heille. Alalla työskenteleville tehdyn kyselytutkimuksen vastaajista 69% teki työkohteistaan turvallisuusriskien kartoituksen jo ennen työn aloittamista. Ainoastaan 10% ilmoitti, että heidän käytössään oli valmis malli, jonka avulla arvioida työn vaarat ja riskit sekä suunnitella niiden hallintakeinot. Lista soveltuu hyvin työn suunnitteluun siinä vaiheessa, kun ollaan suunnittelemassa kohteeseen menoa. Sen lisäksi se soveltuu myös hyvin nuorten ja uusien työntekijöiden perehdyttämiseen. Tarkistuslista on kaikille ilmainen ja avoimesti saatavilla.